Mutta se ajatus mulle nousi äsken mieleen. Jeesuksen sanat Johanneksen evankeliumissa 8. luvussa jakeessa 43. Minkä tähden te ette ymmärrä minun puhettani? Sen tähden, että te ette kärsi kuulla minun sanaani. Jeesus sanoi tämän opetuslapsilleen ja juutalaisille nimenomaan hänen kuulijoilleen. Tässä on yksi probleema justiin sen takia, että jos me rakastetaan Kristusta, jos Jumalan pyhä henki meissä kirkastaa Kristusta, hän kirkastaa ja avaa meille Jumalan sanaa. Jos me kristittyinä ei kärsitä kuulla Jumalan sanaa ja tervettä opetusta, niin meidän tulee miettiä sitä, että mikä on meidän tilamme. Ollaanko me Kristuksessa vai eritty hänestä? Mun aiheenani on tänään tässä illassa tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Ja siihen on pakko aloittaa tästä, mitä Jumalan armo merkitsee meidän elämässä ihan lyhyesti. Jesaja 48:7 sanoo, näin sanoo Herra sinun lunastajasi Israelin pyhä, minä olen Herra sinun Jumalasi, joka opetan sinulle, mikä on hyödyllistä, johdatan sinua sitä tietä, jota sinun tulee käydä. Tässä on siis meille annettu hyvin tarkka raja, miten vaeltaa kristittynä. Nimittäin selityksestä tästä me löydetään 5. Mooseksen kirjasta ja luku 29 ja jae 29. Sitä ei muuten kaikissa käännöksissä ole, mutta siellä sanotaan näin. Se, mikä on salassa, se on Herra meidän Jumalamme, mutta mikä on ilmoitettu, se on meitä ja meidän lapsiamme varten ikuisesti, että me pitäisimme kaikki tämän lain sanat. Tässähän oli meille annettu ohjeistus. Tutkia Jumalan sanaa, tutkia mikä on Jumalan tahto. Ja myöskin tämä liittyy siihen, tutkia sitä, mikä on Jumalan pelastusjärjestys ja miten se tapahtuu. Ja me myöskin löydämme Jumalan sanasta se aihe, mihinkä me tullaan nyt kohta sisälle. Ja tämä Jesaja 48 jatkuu ja kestä 18. Jospa ottaisit minun käskyistäni vaarin, niin olisi sinun rauhasi niin kuin virta ja sinun vanhuskautesi niin kuin meren aallot. Siis jos joku on ollut ison meren rannalla ja nähnyt sen aallon ja niiden pauhaamisen, siis miten vahva voima niissä on, siis sillä se olisi voimallista ymmärrystä, mitä vanhurskautuminen on, sitä lopullista anteeksi saamista toisen sovitustyön tähden. Ja tässä puhutaan rauhasi niin kuin virta. Jos olet ollut ison virran äärellä, sen näet kuinka vakaasti ja tasaisesti se menee. Tämän mä haluan sanoa ihan sen takia, rakas ystävä, että tämä aihe, josta mä nyt puhun, on hyvin vaikea. Siinä mielessä, että se ei lupaa mitään rikkautta eikä valtaa eikä mitään vaikutusvaltaa, ei mitään tämmöistä eikä kunniaa, vaan se näyttää sitä myöskin, että mihinkä kohti me kristittynä ollaan menossa. Meidän tulee kumminkin muistaa kaiken tämän keskellä roomalaiskirja 8. sanat, nyt ei siis mitään kadotustuomiota ole niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Koska elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Sen Jeesus teki, mikä oli laille mahdotonta, koska tämä lakihan on täydellinen. Ja Jumalan vaatimus meitä kohtaan on täydellinen, niin kuin ollaan jo edellisellä kerralla puhuttu. Niin Jeesus täytti sen meidän puolestamme. Ja Jeesuksen lain täyttäminen luetaan meidän hyväksemme uskon kautta, joka me ollaan saatu Pyhässä Hengessä. Kun ollaan huudettu häntä avuksi. Siis jokainen, joka huutaa häntä avuksi, pelastuu. Ja sen tähden me julistamme sanomaa Jeesuksesta, Kristuksesta, että jokainen tietäisi, ketä huutaa avuksi. Tämä on sitä meidän työtä, jonka Herra on minun sydämelleni ja Juhanin sydämelleni ja meidän kristittyjen sydämelle annettu tavalla tai toisella viedä sitä eteenpäin. Sanomaa Kristuksesta. Nyt tämä meidän aiheemme on, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Mennään sinne pikkuhiljaa eteenpäin.
Jos katsotaan tämän päivän tilannetta, niin valituskirjeet, toinen luku ja 14 sanoo, profeettasi ovat sinulle nähneet petollisia äiteliä näkyjä. Eivät he ole paljastaneet sinun syntiäsi niin, että olisivat kääntäneet sinun kohtalosi, vaan ovat nähneet sinulle petollisia eksyttäväisiä ennustuksia. Tämä on aika vaarallinen tilanne. Me luotetaan ja juostaan kaiken maailman profeettojen perässä tänäkin päivänä, niin kuin Israelin kansa silloin aikanaan, joka joutui eksyksiin, joka johti kaikenlaisiin tapaturmiin. Mutta se petää myöskin tänä päivänä paikkansa. Mehän ei, siis sanotaan meidän normaali kristillisyys on sitä, että mennään kokouksesta toiseen, etsitään tuntemuksia, etsitään ilmestyksiä, etsitään profetioita, mutta ei etsitä Jumalaa hänen sanastaan. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana tuli lihaksi. Hän oli Kristus. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Rakas ystävä, meidän tulisi Jumalan sanan kautta etsiä tätä totuutta, joka tekee meidät vapaaksi, ja rauhaa, joka tekee meidät vapaaksi. Koska Kristuksessa on meille lahjoitettu kaikki, mitä me tarvitaan. Ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi, sanoi Jeesus. Hän aloitti sen näin, jos te pysytte minun sanassani niin totisesti olette minun opetuslapsiani. Ei tässä sanota, jos te juoksette jokaisen profeetan tai jokaisen ilmestyksen, jokaisen profeetian perässä, vaan jos te pysytte minun sanassani. Tämä on hirveän raskas aihe, mutta tämä on niin siinä mielessä hyvä, koska Jumala ei tee mitään ilmoittamatta sitä palvelijoilleen profeetoille. Ja jos me katsotaan tämän päivän tilannetta, mikä tänä päivänä Suomessa ja Euroopassa ja maailmassa on, me näemme tämän kauhistuttavan koronatilanteen. Me näemme sen kaiken, mihinkä jumalattomuuteen koko ajan yhä syvemmin mennään. Valtakunnan tasolle, kansojen tasolla, heimojen, kaikki menee kohti syvää eksytystä. Mutta Jesaja 3 jo kirjoittaa näin. Kuuntele, mä luen sulle pätkän täältä. Sillä katso, Herra Seebaat ottaa pois Jerusalemilta Juudalta varan ja turvan, kaiken leivän varan ja kaiken veden varan ja niin edelleen. Ja minä panen nuorukaiset heille päämiehiksi, ja pahankurssijat hallitsevat heitä. Heidän kasvojensa hahmo todistaa heitä vastaan. Syntinsä he tuovat julki niin kuin sodomalaiset, he eivät niitä salaa. Voi heitä itsellensä he pahaa tekevät. Sillä hänen kätensä teot maksetaan hänelle. Tässä puhutaan Israelista, ja tämähän on kohdannut Israelia tämä tuomio. Mutta katso, mitä se, kun mennään eteenpäin, nähdään myöskin, että se koskettaa myöskin tätä aikaa. Ja 12 sanoo, minun kansani käskijät ovat lapsia ja naiset sitä hallitsevat. Kansani sinun johtajasi ovat eksyttäjiä, he ovat hämmentäneet sinun polkujesi suunnan. No tätä päivähän se on. En minä nyt halua puhua politiikkaa enkä mitään muuta, mutta niin kuin nähdään yleismaallisesti, lapset nostetaan jalustalle, nuoria nostetaan jalustalle, nuoria tyttöjä nostetaan jalustalle. Halutaan kuunnella nuorten mielipiteitä, ottaa huomioon. Mun ystävieni on liike-elämän huipulla ja he sanovat, että nuoruus on valttia tänä päivänä päästä hyviin virkoihin. Ja mihinkä se johtaa? Se johtaa liike-elämässä tiettyyn lainalaisuuksien ulkopuolelle. Se johtaa kaikenlaiseen kaaokseen, joka on tulemassa. Mä en tähän enempää puutu, mutta me nähdään jo se yhteiskuntamme tasolla, mihinkä ollaan menossa. Sinun kansasi, sinun johtajasi ovat eksyttäjiä. Meitä viedään pois koko ajan Jumalan sanasta ja sitä totuudesta. Mä muistan lapsena 50-luvulla, kuinka ihana oli herätä sunnuntai-aamuna, kohta päästään kirkkoon. Ja jos et sä ollut terve ja kunnossa tai jaksanut lähteä kävelemään sitä 3-4 kilometriä kirkolle, niin sä saatoit kuunnella radiosta hyvän jumalanpalveluksen, josta sai jo lapsena hyvän ravintoa. Oli pyhäkoulut, oli kaikki, jossa kirkastettiin ja kerrottiin Jeesuksesta. Mutta tämän päivän tilanne,
Me tiedämme kaikki, kuinka niitä, jotka uskaltaa pitää sanaa esillä, varsinkin julkisuudessa, kuinka heidän on käynyt ja kuinka heitä syytetään kaikenlaisista. Mihinkä tämä kaikki johtaa? Tämähän oli ennustus niin sanotusti, aina ollaan käsitetty, että tämä on tarkoitettu pelkästään Israelilla. Mutta kuuntelepa 13 jae tästä Jesaja 3. Herra asettuu käymään oikeutta, nousee kansoja tuomitsemaan. Me voitaisiin tästä suoraan mennä ilmestyskirjaa kertoa niistä tuomioista, mitä kansojen tuomio merkitsee. Se on niitä aikoja, jolloin tämän armotalouskausi alkaa olemaan lopuillaan. Mutta, ja tämä 12 jae ja 13 jae, ne on hyvin lähellä toisiaan. Tämä ajan maailman henki on niin voimakkaasti ja julkisesti tullut esille kaikella lailla. Sanotaan nyt näin, niin kuin Raamatussa kerrotaan, vanhassa testamentissa sanotaan, totuus kompastelee todella. Ja oikeasti, mitä tuo Juhani tuossa äsken sanoi, niin täytyy sanoa se, että itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi ja hänen palvelijansa vanhuskauden palvelijoiksi. Tämä eksytys, tämä pois Kristuksessa vienti on niin täydellistä, että tänä päivänä nuoriso ei edes tiedä, kuka on Jeesus. Muistan aikanaan, kun kuulin Ruotsissa paljon evankeliumin julistusmatkoilla, siitä on jo pitkän aikaa, se oli 90-lukua, niin silloin oli monta kertaa, jos tapasit nuoren ihmisen, hänelle ensiksi kerrottava se evankeliumin perusteet, että kuka on Jeesus. Kuka hän oli ja miksi hän tuli maailmaan? Sama tilanne on nyt 20-30 vuotta jälkeenpäin, niin sama tilanne on Suomessa. Ei täällä lapset enää tiedä. Mä tiedän joskus, että mulla on ystäviä, tai oikeastaan ystävieni lapsia on opettajina koulussa, niin joskus soittaa, että hei, miten mun pitäisi uskonnosta opettaa tämä, mikä tämä sana tarkoittaa Raamatussa. Edes opettajat ei tunne enää, mitä he opettavat. Tästä ajasta myöskin sanoi Jeremia 32 hyvin, tai hyvin vakavasti. He ovat kääntäneet minulle selkänsä, eivätkä kasvojansa. Ja vaikka minä olen opettanut heitä varhaisesta alkaan, he eivät ole kuulleet eikä ottaneet varteen kuritusta. Jeesus sanoi, että te ette kärsi kuulla minun sanaani. Tämä on ollut pitkäaikainen prosessi. Tätä on ollut aina ennenkin. Mutta mikä tässä tekee tänä päivänä niin erikoisen tästä tilanteesta on se, että nyt tämä digitalisaatio ynnä muu tiedonkulku on niin valtava, että tämä on ihan niin kuin tuntuu yleismaailmanen ilmiö. Ja tälle pohjalle tuleva maailmanhallitsija rakentaa tämän tulevan valtakuntansa. Sehän me tiedetään kaikki. Ja Jeremia 32-34 sanoo, he ovat asettaneet iljetyksensä temppeliin, joka on otettu minun nimeni ja saastuttaneet sen. Ei tarvitse mainita kuin yksisarvinen Turussa eräässä kirkossa. Yksisarvisen Jumalan palvelus, joka on täyttä epäjumalan palvelusta. Tämä on niin järkyttävää, se miten kaikenlainen sukupuoli värittynyt teologia on lisääntynyt, siis sanotaan väärällä, vääristynyt kaikki tämmöinen asia, mitä kaikkea se pitää sisällään, epäjumalan palvelus. Se on haureutta niin hengellisesti kuin fyysisestikin. Ja tämän illan aihehan on tulee yö. Se löytyy Johanneksen kirjeestä 9. luku jae 4. Niin kauan kuin päivä on, tulee meidän tehdä hänen tekojansa, joka on minut lähettänyt. Tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Mä haluan pikkusen selittää tätä Raamatun paikkaa myöskin siltä kannalta. Tässä sanotaan selvästi,
tulee meidän tehdä hänen tekojansa. Mä haluan edelleen painottaa sitä, että se ei ole siitä kysymys, että sinä et voi tehdä tai sinä et pysty tekemään. Siis tämä tarkoittaa myöskin sitä, että tulee aika, jolloin me emme enää vaella hänen edeltäkäsi valmistamissaan teoissa. Sä näet kohta, mitä tapahtuu silloin. Toki me ollaan Kristuksessa. Ja sekin, mitä silloin tehdään, ne on Kristuksen tekoja meissä. Mutta tässä ei missään nimessä sanota, että sinä et kykene et, tai pysty. Mulle eräs veli kerran kysyi, että ihmetteli sitä, että miksi enää ei tapahdu niitä ihmeitä, niin kuin ennen vanhaa tapahtui paljon. No se on osa Jumalan tämmöistä järjestystä. Toki niitä tapahtuu, niitä armolahjoja toimii vieläkin, ei niitä ole pois otettu. Se on armolahjoja pelkästään, että mä olen täällä tässä nyt. Se on Jumalan suurta armoa. Mutta se, että jolloin ei kukaan voi työtä tehdä, tulee niin pimeä aika. Muistakaa, ne on hänen tekojansa. Jumala vetää silloin pois suojelevan käsivartensa maailman yltä. Tänään jostain syystä sattumoisin, niin kuin sattumaa, mulle sanoi eräs yksi vanha saarnaaja, joka ei ole kotona perillä, sanoi, että sattumaa ei ole kuin sopissa, Jumalan valtakunnassa ei ole sattumia. Mutta me puhuimme tästä, että Jumala on ottamassa varjelevan käsivartensa Suomenkin yltä. Nyt kun mennään enemmän sisälle tästä, niin täytyy mennä Pietarin kirjeen kautta. Ensimmäinen Pietarin kirje, 5. luku. Mä sanon näin, että täällä kehotetaan, nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi. Tänä aikana on hirveän vaikea, kun näkee, että se ei toimikaan enää, että ei mitään tapahdu. Väkeä ei käy kokouksissa, kukaan ei kuuntele minua tai meitä. Me yritetään silloin ruveta omin voimin tekemään jotain ja se johtaa aina katastrofiin. Vaan me saamme silti vielä tehdä vähän työtä. Me saamme silti vielä julistaa evankeliumia. Me saamme silti viedä tätä sanomaa eteenpäin. Mutta ettei me ruveta sillä lailla itse itseämme korottamaan. Olkaa raittiit ja valvotkaa, jatkaa Pietari. Ja hän sanoi myöskin, vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy tehdä veljennekin maailmassa kestää. Mä haluaisin tästä jossain vaiheessa pitää yhden pienen raamatotunnin näistä Jumalan kurituksesta ja kärsimyksistä ja miten ne on hyödyllisiä meille kaikille. Mutta mä luen nyt seuraavaksi, ei mennä ennen kauhean syvälle vielä tähän, mutta tässä 10. luku sanoo, mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkautensa ja kirkkautensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne. Hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistaja ja luvittava. Siis mä haluan tämän sanoa, että olkaa maltilliset, olkaa raittiit, vastustakaa. Perkelettä. Ja sitten tulee joskus jotain, se, minkä takia me uskossa kuljetaan täällä. Meidän päämäärähän ei ole täällä saavuttaa mainetta ja kunniaa ja ynnä muuta, vaan meidän uskon päämäärä on kotona taivaassa. Elämän tarkoitus on elää Jumalalle. Ja joskus me tullaan sanomaan se, että Herra, sinä olet meidän tekomme tehneet, kun me kerran ollaan perille. Silloin me nähdään se täydellisesti, että se on kaikki hänen siunaustaan ja hänen armoaan ja hänen johdatustaan. Mutta tästä kurituksesta haluan vielä pikkusen sanoa muutaman sanan, mitä tämä yön tuleminen merkitsee. Kuritus. Siellä Jeremia 32 sanoo, he ovat kääntäneet minulle selkänsä eivätkä kasvojansa, ja vaikka minä olen opettanut heitä varhaisesta alkaen, he eivät ole kuulleet eivätkä ottaneet varteen kuritusta. Mitä enemmän tutkit Raamattua ja mitä ennen luet sitä, niin sä huomaat ennen yön tulemista. Kristityt joutuvat hyvin ahtaalle. Alkuseurakunnan vainoista me nähdään, että ne oli Jumalan sallimaa kuritusta. Siellä Herodes
mestautti Jaakobin, Johanneksen veljen, ja kun se näki, että se oli juutalaisille mieleen, hän vangitutti myöskin Pietarin. No mitä seurakunta teki? Seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen edestänsä. Seurakunnalla oli elävä yhteys Kristukseen, ja seurakunta rukoili. Mutta se, kun me viedään tämä asia tähän päivään, ennen vanhaa seurakunta rukoili, tänä päivänä ei ole oikeastaan rukouskokouksia oikeastaan missään. Mutta hyvin tärkeää on, että sä unohda omaa rukoushetkeäsi. Mitä rukoileminen on? Se on yhteyttä Jumalaan. Se on sitä jatkuvaa, lakkaamatta rukoilemista. Ei ole jotain aikaa, jolloin se on paremmilla tai toissa huonommilla. Kyllä meissä oleva Jumalan pyhä henki, hän laittaa meidät huokailemaan sanomattomilla rukouksilla, sanomattomilla sanoilla huokailemaan isän puoleen. Se on se Jumalan rakkaus, joka saa sen meissä aikaan. Hän näkee lähimmäisen. Meidän tulee mieli rukoilla, Herra, siunaa tuota veljeä, siunaa tuota sisarta, auta häntä, vie häntä eteenpäin. Se on sitä, mitä meidän tulisi elää tänä päivänä. Jos me nähdään kärsivä veli, niin meidän tulisi rukoilla häntä ilman automaattisesti. Se on se Jumalan pyhä henki meissä, joka sen saa aikaan. Siis seurakuntahan tunnistettiin siitä, kun Korintossa puhutaan tästä seurakunnasta, täällä Paavali sanoi, Korintossa olevalla Jumalan seurakunnalle Kristuksessa Jeesuksessa pyhitytyille, jotka ovat kutsutut ja pyhät ynnä kaikille, jotka avuksi huutavat meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeä kaikissa paikkakunnissa. Siis siinä on seurakunnan tunnusmerkki. He huutavat avuksi Jeesusta. He huutavat avuksi Jumalaa, auta meitä. Ja te tiedätte, silloin vainottiin jo seurakuntaa. Miten tämä lopuneen seurakunta? Uskallataanko me ottaa vastaan tätä kuritusta? Se on yksi kysymys. Kestetäänkö me sitä? Mukavuuteen tottunut länsimaalaiset ihmiset. Suostutaanko me siihen? Oikeastaan jos Herra suo, niin mä pidän tästä erillisen raamatuopetuksen. Jotenkin tuntuu siltä, että nyt tänä päivänä Jumala valmistelee seurakuntansa. Johonkin. Mennään Jesaja 26, mitä se yö on. 16 jae. Herra, ahdistuksessa he etsivät sinua, vuodattivat hiljaisia rukouksia. Vertaat äsken siihen kuuluu korintolaiskirjeen paikkaan. Huutivat. Nyt vuodattaa hiljaisia rukouksia. Kun sinä heitä kuritit. Tässä on sellainen kielikuva, josta voi tulla myöskin mieleen, että se kuritus on ollut niin kovaa, että enää ei kyetä edes huutamaan, vaan vuodatetaan hiljaisia rukouksia, soperrellaan Jumalalle. Herra, ole minulle armollinen. Herra, auta minun ystävieni. Tässä on myöskin eräs sellainen asia, jota meidän tulee ottaa huomioon tänä päivänä, kun vielä on piirejä, jossa puhutaan valtavista herätyksistä ynnä muuta. Oikeastaan ainoa iso herätys, minkä mä tunnen, mikä on vielä tulossa Raamatun opetusten mukaan, on kun Juudan kansa Israel kääntyy kansakuntana ja sitten myöskin ne ihmiset, jotka huutaa avuksi Herraa ja pelastuvat, Antikristuksen vainojen aikana, jotka miekalla tapetaan heti, jos joka ei kumarra tätä epäjumalaa. Mutta tässä sanotaan meistä kristityistä, näin, jae 17, Jesaja 26, 17. Niin kuin raskas vaimo, joka on synnyttämään sillä vääntelehtiä ja huutaa kivussansa, niin me olimme sinun edessäsi, Herra. Me olimme raskaina, vääntelehdimme, mutta oli niin kuin olisimme synnyttäneet tuulta, emme saaneet aikaan pelastusta maalle. Maan piirin asukkaat eivät ilmoille päässeet.
En osaa kuvata, enkä halua tätä tarkemmin rajata muuten, mutta tässä on jotain semmoista, että on hyvin raskas tilanne koko seurakunnan kannalta silloin maan päällä. Me huudamme Jumalan tahdon mukaisesti, tai huudamme, kun huokailemme Herran puoleen, että Herra, pelasta minun ystäväni, pelasta minun vaimoni, pelasta minun lapseni, pelasta minun mieheni ynnä muuta, mutta me emme saaneet pelastusta maalle. Tämä on aika lohduttoman tuntusta. Mä en rupea tässä nyt vielä isommin puhumaan mistään tempauksista vielä muuta, viikkuisen mainitsen sitä kohta. Mutta tässä mä vaan haluan sanoa sen, että nyt meidän täytyy muistaa se, mitä sanoin alussa. Nyt ei ole siis mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Ja armo ja rauha lisääntyy meille kaikille meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Se rauha on enemmän kuin tämä maailma voi antaa. Mä sanon kuriositeettina tähän, että nyt on ollut uutisia paljon siitä, ollaan oltu iloisia, kun enää ei alkoholin kulutus ole kasvanut niin rajusti. Mutta jätetään mainittamatta samalla, että valtavasti huumeiden ja opioiden käyttö on lisääntynyt. Ihmiset etsii lohdutusta ja apua jostain muualta, kun heillä ei ole tuntemista Kristukseen. Kun syyllisyys painaa, kun pitää saada pilettää ja pitää hauskaa. Vaikka maailma on sortumispisteessä. Meillä on toivo Jumalan lupauksissa. Tässä 19 jae sanoo, mutta sinun kuolleesi virkoavat eloon, minun ruumini nousevat ylös. Herätkää ja riemutkaa te, jotka tomussa lepäätte, sillä sinun kasteesi on valkeuksien kaste ja maa tuo vainajat ilmoille. Mene kansani kammioisi ja suli ovet jälkeesi, lymyä hetkinen, kunnes viha on ohitse mennyt. Tästä voidaan olla niin monta mieltä kuin on miestäkin, sanotaan näin, mutta tässä on mielenkiintoinen asia. Tämä mene kansani kammioisi, nämä kammioilla viitataan hääkammioita, jossa morsian on piilossa jonkun aikaa. Jumala viha aika, kun puhdistaa maapalloa. Sen voisi sanoa näin pikkusen. Miten tähän on tultu? Ja nyt haluan tuoda sellaisen hyvin vakavan asian, mikä liittyy siihen, mitä mä äsken sanoin, mitä me luettiin Jesaja kolmosesta. Daniel 11. Ja keskellä sortoa heille suodaan pieni menestys ja monet liittyvät heihin teeskennellen. Siis tässä tämmöisen sortokauden alussa tulee vähäistä herätystä. Näin on selittänyt monet vanhat raamatun selittäjätkin. Mutta monet liittyy teeskennelle, saadakseen valtaa rahaa. Mutta kristittyihin piireihin seurakuntaan liittyy kaikenlaista väkeä. Ja sitten jae 35 on hyvin tärkeä sinulle, rakas ystävä. Ja taidollisista jotkut kompastuvat, että heidän joukkonsa koeteltaisiin, seulottaisiin ja puhdistettaisiin lopun ajaksi, sillä vielä kestää ennen kuin määräaika on. Siis jos joku kristitty, tunnettu, hyvä opettaja tai joku muu kompastuu, hän saattaa sieltä vielä nousta. Mutta että sinä olisi ihmisten seuraaja. Jumala sallii tämän tapahtuvan, että sinua koetellaan siitä, että pysytkö sinä varmasti sinä Jumalan sanassa vai haluatko olla sinä ihmisten seuraaja? Haluatko sinä pitäytyä tähän sanan lupauksiin, mitä sieltä on annettu sinulle vai haluatko sinä etsiä jotain muuta? Tämä on vakava paikka meille tänä päivänä kristityille. Ei me voida vedota sitä, että se ja se silloin ja silloin sanoi näin, jos hän nyt elää jossain jumalattomuudessa. Jumala on sen sallinut, että sinua koeteltaisiin. Se, mitä tulee tapahtumaan tämän pimeän kauden jälkeen, niin mä luen sulle lisää tätä Daniel 11.
Jae 36 sanoo, ja kuningas tekee mitä tahtoo, korottaa itsensä ja uhittelee jokaista jumalaa. Itse jumalien jumalaa vastaan hän puhuu kauheita. Ja hän menestyy, kunnes vihan aika on lopussa, sillä mikä on säädetty, se tapahtuu. Tästä sanotaan näin, hän ei välitä isänsä jumalista, ei naisten lempijumalasta, eikä hän välitä mistään muustakaan jumalasta, sillä hän uhittelee niitä kaikkia. Ollessani Israelissa yli 20 vuotta sitten mä kyselin tästä asioista jotka, ihmisiltä, jotka tietää, niin he selitti mulle sen näin, että englanninkielinen käännös, vanha King James Version sanoo sen ihan suoraan, hän ei naisten lempijumalasta, se on hebreaksi, tarkoittaa, tai jos käännetään englanniksi, desire of woman, siis ei välitä naisten haluista. Ja tämä juutalainen opettaja sanoi, se on homo. Ja homouden henki saa sen aikaan. Ja tämä homouden henki, siitä on yli 20 vuotta, melkein 30 vuotta aikaa, kun mä oon tämän kuullut, tulee vallottamaan maailman. Ja missä me eletään nyt? Me ei saada puhua näitä poikkeavia seksuaalisia ominaisuuksia vastaan. Mutta mä en voi kristittäin muuta sanoa, kun jokaiselle, joka huutaa avuksi Herran nimeä, on varattu pelastus. Ei Jumala vihaa ketään, hän haluaa pelastaa jokaisen. Vaikka Jumala tietää, että ei usko ole joka miehen, mutta hänen tahtonsa olisi, että me julistaisimme kaikille. Mutta niin kuin me näemme, että yritetään rajoittaa jo lainsäädännön ja kaikilla meitä julistamasta evankeliumia niin kuin se on kirjoitettu. Tämä on se vakava paikka. Mutta meidän ei tästä tarvitse murehtia. Tässä mä mainitsin äsken antikristuksen, joka on tulossa. Me emme odota antikristusta. Tullaan siihen kohta. Ylkä tulee. Mä Matteuksen evankeliumista haluan lukea sen, että taivasten valtakunta on oleva 10 neitsyön kaltainen, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät ylkää vastaan. Mutta 5 heistä oli tyhmä ja 5 ymmärtäväistä. Ja jakee 11. Ja myöhemmin toisikin neitsyöt tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi ja sanoi, totisti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää eikä hetkeä. Valvokaa, rukoilkaa, huutakaa avuksi Herran nimeä. Ei siellä auta taivaan portilla sanoa, emmekö Herra sinun nimessäsi tehneet sitä tätä. Tehneet monta voimallista tekoa, puhunut kielillä, jos Herra sanoo meille, minä en tunne teitä. Mä en lähde tätä Raamatun paikkaa erikseen selittävää, mutta sä ymmärrät sen, että sinä et voi sanoa taivaan portilla, kun se Pauli opetti näin ja minä eksyin. Vaan Jeesus sanoi, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Kun Jumalan pyhänkin selittää sanaa, hän kirkastaa sieltä meille aina Kristusta. Mä haluan vielä tuoda teille yhden näkökohdan tähän, mikä vähän lohduttaisi. Ilmestyskirja 19, jakeesta 1 luen teille. Sen jälkeen minä kuulin ikään kuin kansan paljouden suuren äänen taivassa sanovan, halleluja, pelastus ja kunnia ja voima on Jumalan meidän Jumalamme. Ja minä kuulin ikään kuin kansan paljouden äänen ja ikään kuin paljojen vetten pauina ikään kuin suuren ukkosenjyllin sanovan, halleluja, sillä Herra meidän Jumalamme kaikki valtias on ottanut hallituksen. Iloitkaamme ja riemutkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Vaimonsa, morsiusseurakunta, on valmistanut itsensä. Miten? Mä vielä palaan siihen Jumalan armollisuuteen ja vanhuskauteen.
Ja 8 sanoi, että hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vanhurskautus. Muista, hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen. Jos sä muistat sen Raamatun paikan Matteus 22 ja 11, mutta kuningas meni katsomaan pöytävieraita ja hän näki sille miehen, joka oli puettu häävaatteisiin. Siihen aikaan oli Lähi-idässä tapana, että häihin kutsutulle puetaan häävaatteet. Se saa lahjaksi. Sinne ei voinut mennä omin vaatteen. Ja tämä vaate, jolla me päästään Karitsan häihin, se on uskon vanhurskaus. Se liina on pyhien vanhurskautus, jonka Jumala antaa meille lahjaksi. Se me saadaan uskossa ottaa vastaan. Miksi se on uskosta? No ettei se ole teosta, ettei kukaan meistä pääse kerskaamaan. Se on täydellinen lahja, joka me saadaan ottaa vastaan. Ajatelkaa sitä riemuja, iloa, kun kaikki kyynelet pyyhitään meidän silmistämme pois. Ei tarvitse enää iltaisin itkeä itseänsä uneen kaikenlaisten taloudellisten ja muiden ahdistusten takia. Ei tarvitse enää, sitä mä mietin, miksei siellä enää sitten murehdita niistä pelastumattomista sukulaisista tai läheisistä. Mutta meidän silmistä pyyhitään kaikki kyyneletkin pois. Me saamme olla Jumalan kanssa. Se on Jumalan asia. Jumala kutsuu meitä pelastukseen tavalla tai toisella kaikkia. Että se on uskosta. Hebrealaiskirja 8.8 sanoo, uskon kautta oli Abraham kuuliainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka oli saava perinnöksi. Ja hän lähti tietämättä, minne oli saapuva. Uskon kautta hän eli muukalaisen lupauksen maassa niin kuin vierässä maassa, asuen teltoissa Iisakin ja Jaakobin kanssa, jotka olivat saman lupauksen perillisiä. Sillä hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Tämä on se uusi Jerusalem, se joka ei ole ihmisten tekemä. Se on se meidän kotimme, se meidän taivas, johon me olemme menossa. Me odotamme Jeesusta tulevaksi. Tule Herra Jeesus, näin Raamattu meitä kehottaa. Ei voi, välillä on niin kova tahdistus, että ei voi sanoa muuta kuin Herra tulee Herra Jeesus. Mutta samaan syssyyn tulee, että Herra pelasta minun läheiset, pelasta mun ystävät. Toinen Pietarin kirje 3, siellä sanotaan, mutta Herran päivä on tuleva niin kuin varas. Ja silloin taivaat katoavat pauhinnalla ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat ja maa ja kaikki mitä siihen on tehty palavat. Kun siis nämä kaikki hajoavat, millaisia tuleekaan teidän olla pyhässä vaelluksessa ja jumalisuudessa. Teidän, jotka odotatte ja joudutatte Jumalan päivän tulemista, jonka voimasta taivaat hehkuen hajoavat ja alkuaineet kuumuudesta sulavat. Vaikka me olemme niitä, jotka odotamme ja joudutamme. Ja odotammeko me täystuhoa? Meidän tehtävä tässä ajassa on olla niitä, nyt vielä kun voidaan tehdä työtä ennen kuin tulee yö, jotka odotatte. No sitähän meillä on sydämessä odotus, että minä saataisiin nähdä Herra. Ja joudutatte Jumalan päivän tulemista. Mutta odotammeko me tätä tuhoa? Ei. Hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, jossa vanhurskaus asuu. Sen tähden, rakkaani, pyrkikään tätä odottaessanne siihen, että teidät havaittaisiin tahdattomiksi ja nuhteettomiksi rauhassa hänen edessänsä. Aamen.